No niin, tässä on viikko sitten tullut 2 poikasta. Yritin äsken kuvata heitä, kun he oli tuossa syötöllä eli korviketta syömässä, mutta nämä on niin herkkiä eläimiä, että jos mä teen jotain vähän eri tavalla kuin yleensä, niin eihän se onnistu. Joo, mutta tarkoitus siis jatkossa hommata joku semmoinen kuvausjuttu, että saa niinku ilman käsiä sitten kuvattua. Mutta tosiaan niin nämä 2 tuli mulle sitten hoitoon yhdeltä eläinsuojeluyhdistykseltä. Ja nyt tilanne on sillä tosi pakaantunut, että he on lähtenyt kasvamaan hyvin. Painot on noussut. Alkuun ne aina laskee, koska se rusaemon maito on niin rasvasta, että sitä on tuolla korvikkeella aika hankala korvata. Ja heidät syötetään 3 kertaa päivässä. He pissaa ja kakkaa itse. Ja kasvavat nopeasti. Mutta noitten ruoansulatusongelmia helposti näille tulee, kun ihminen hoitaa. Ja mäkin olen joutunut turvautumaan tuohon ruokaöljyyn siinä korvikkeen joukossa, jotta toi maha toimii. Mutta ihan hyvältä nyt siis näyttää. Ja tänään heille on tulossa nyt isompi häkki, koska he on tässä parissa päivässä ruvennut nyt aktivoitumaan hyvin paljon, niin he saa nyt isomman häkin sitten.